Minne on eläinten haltija? Minni asuu metsässä. Ihmiset lähestyvät Minniä, hän muuttuu näkymättömäksi. Noli asuu luolassaan ja pelaa siellä aina Growtopiaa. Noli tykkää kiipeillä korkealla. Noli tykkää myös laskea liukumäkeä. Pupunhaltija. Vapaa-ajalla hän tykkää keinoa. Hän myös katsoo, kun lapset leikkivät ulkona. Meillä on haltija, jonka nimi on Roope. Roope tykkää kiipeillä korkeissa paikoissa. Siinä on vain yksi huono puoli. Hän voi jäädä jumiin. Tässä kuvassa Roope harjoittelee uusia painiliikkeitä. Tämä on usva. Usva on yksisarvinen. Usva asuu yksin. Megagnite tykkää kiipeilystä. Se auttoi kotieläimiä silloin, kun heidän omistajat olivat poissa. Hän vaihtoi asumuspaikkansa päivittäin. Välillä se asui kiven päällä. Ja välillä kuusen oksilla. Bandit perkaa ikkunoita. Hän myös pystyy tirikoida lukkoja. Tässä kuvassa Bandit on varastamassa pulpeteista tavaraa. Koirahaltija. Koirahaltija auttaa ihmisiä ja koiria. Koirahaltija tykkää liikkua ja urheilla ulkona. Tässä on meidän askarteluhaltija Emilia. Hän vartioi askarteluvälineitä eikä anna kenenkään varastaa niitä. Karkkihaltija liikkuu metsässä. Karkkihaltija kiipeilee puissa. Karkkihaltijalla on vessahätä. Karkkihaltija pitää löhöilystä.